Sä saat syövän, jos et sä nuku. Ois tämä pitänyt tietää. Ei saa naurattaa. Mikä on semmonen kysymys, mikä sua tälleen aloittelevana saliharrastajana kiinnostaa? Laihutus. Onko sä ajatellut sitä enemmän ravinnon vai reenin kautta? Molemmathan siinä vaikuttaa tosi paljon. Kyllä. Tiedätkö mikä muu siihen vaikuttaa? Mutta semmonen 3 perusreenin kehonkoostumuksen tavoitteellisen salilla käymisen peruspilaria on se reeni itsessään. Sitten on ravinto, joka koostaa melkein puolet, jopa enemmän kuin se reeni. Ja sitten on, tiedätkö mikä 3? Tosi simppeli. Mitä sä teet puolet sun päivästä suurin piirtein? Nukkuminen. Kyllä! Eli lepo. Uni on ihan vitun tärkeä. Käytännössä, jos sä nukut alle 8 tuntia, niin päivässä ihan mikä vuorokausi vaan, on se kerran viikossa, se vaikuttaa silti ihan todella paljon. Lisäksi on tutkittu, että se nostaa sun syöpäsolu-kehittymismääriä, jos sä nukut alle, oliko se 6 tuntia, 7 tuntia. Sä saat syövän, jos et sä nuku. Jos sä stressaat, niin sut lihakset ei kasva. No se on kyllä aika paska homma. Pitää vähentää stressiä. Korkea kortisoli on huonompi pumppi ja heikompi sarjakestävyys. Mitä tapahtuu, jos sä nostat 20 kilon sijasta 15 kiloa? No ajattele, että sä oot vaan niin väsynyt, niin kusessa, että sä et saa sitä 20 kiloa 6x4, vaan sä saat 15 kiloa 6x4. Eli käytännössä esimerkkinä, jos me nostellaan hauiskääntöä easy barilla 20 kiloa versus 15 kiloa. Kumpi kasvattaa enemmän lihasta? No olisiko se 20? Kyllä. Progressive overload. Ois tämä pitänyt tietää. Hei, lisätään painoa. Otetaan vaan suoraan 20. No ei, mutta kun sit me ei voida lopussa tehdä drop-settiä. Me ei voi tehdä semmoista tavallaan palauttavaa viimeistä settiä. Joo. Elikkä silleen, että tiputetaan pikkasen painoa. Sinun vuorosi. Ai onko? On näin. Sitten vaan mennään vaan. No meillä on kuitenkin se käsipäivä ja välillä jalkapäivä. Joka päivä eri päivä. Mutta kädet kuuluu jokaiseen päivään. Kädet aina. Sillä ja testaa, että sano mulle sitten, että kuinka painava se on 0–10. Nollasta 10. No 6. Paljonko se aikaisemmin oli? Se oli ihan niinku 4. Menee vaikeeksi. Ja sit me laitetaan 2. 2 puoloset. Siinä on nyt 55 plus laite. Eikö? Just näin. 40. Nyt se nousi. Se on hyvä paino. Toi on hyvä. Nyt se nousi. Viimeksi ei noussut. Siihen voisi laittaa, siis tämän periaatteessa nämä voisi ottaa nämä pikkulevyt poikki ja ottaa 10 tuolta lisää. Mutta Mennään noilla. mennään näillä. Mua pelottaa. Kyllä! Nousee. Pitäisi nousta ihan helposti. Sitä minäkin. 6T. Ja siinä. Stop! Stop! Pitää jaksaa toinen setti vielä. Ei toi tuntunut missään. Ei. Tehdään sillä tavalla. Vaihetta. Nyt otetaan 7,5 pois. Ja laitetaan 10. Laitetaan 10 ja 2,5. Nyt tässä tuntuu, että niinku sitä ekasta kerrasta, kun meillä oli, niin tuossa on niinku lisääntynyt painot. Niinhän se olisi tarkoitus. Wow, niinkö tää menee? No mut joo, siis kyllä nämä on noussut aika paljon nyt, koska se aina alussa niin kun nousee helposti. Käytännössä siis se pitäisikin just mennä silleen, että joka viikko sä saat käytännössä lisättyä siihen, no mielellä se 2,5 tässä vaiheessa, kun meillä on niin vähän painoa tässä.
Mene vittuun! Se nousi vielä ihan helposti. Eikö nousekin helposti? 6T vaan. Nostetaan painoa kohta. Vitoset ja 2,5. Eli nostetaan 10 kiloa lisää. Hei, laitahan oikein päin. Pienemmät laitetaan ulos. No just joo. Nyt siinä on 75. 75 kiloa. Plus laite. Plus laite. Tää on semmonen, että jos mä tän saan, niin on hullu. Aika hyvä suoritus. Nyt oli kova. Mikä fiilis? Vittu mennä sen pyörit. Niin mä vähän katoin, että äijä on vähän kuolemassa. Joo, mutta se oli hyvä. Siis aivan sairas. 80. Äijä progressiivinen overload-tekniikka menettelee. Joo, mutta siis mun mielestä toi on silti ihan vitun pieni paino. Kyllä mä oon silleen iloinen, että toi lähti, koska mä painan 70 kiloa. Et se on yli sun paino. Siis mua pelottaa silleen, että äijä veti vittu äsken. Paljon sä vedit? 4 tai 5. Voidaanko menee helposti? Se on. No sulla se ei ole niin impressive, koska sä painat ehkä vähän enemmän. No mä painan tällä hetkellä 92 kiloa. On toi oikeesti, sä oot käynyt 3 viikkoa salilla. 80 kiloa vinopenkissä. Tuu mitä Antille laittaa. se on tyytyväinen. Antti on tyytyväinen. Mut kuinka painava tää oli silleen niinku? Siis kun tekee niinku semmoista kevyyttä, niin kyllä se niinku varmasti meille menisi vitoinen. Jatka vaan. No. Tällä tehdään semmonen 10. Ei tuu 10. 10. Paita pois. Kato tuolta. Pienen kanan koivet. Vähän turvannut. Suola vaikutti liian kovasti. Niin, pelkkä suola. Suola vaikutti. No nyt on iso. Se oli se liike siinä. Sitten siirrytään seuraavaan. Okei. Eli huomenna tulee lepopäivä. 17,5. Sillä ihan muutama vaan lämpänä. Heillä on kyllä oikeasti luontaisesti hyvä selkä. Siinä on jo tommoista muotoa. Se on hyvä, niin ei tarvi paljon reenata, että tulee hyvää jälkeen. Pitää Hyvä, se on silti reenata. Niin. Tulee vielä isompi. Niin. Kohta ollaan... Joo, Olympiassa ensi vuonna. Mitäs sä oot vetänyt? Tuolta noin. Olen lihonnut 100 kiloa vuodessa. Pelkkää lihasta. On hyvä. Sitten. Kyllä nousis vielä isompikin. Joo, se ennenkin mennyt se 20. Ennen on mennyt 25. No, minä en oo ikinä testannut mikä on mun rajaani. Minä en tiedä. Tässä sä teet Ehkä jopa, se on se 50. sä teet joka viikko sun ennätyksen periaatteessa. Näyttää kevyeltä. Hyvä. On hyvä. On hyvä. On hyvä. On ihanaa. Miksi tää on niin pieni ja seppä paino? Mikä oli? Pieni ja seppä paino, katso miten pikkuinen se on. Se on sulle sopiva. Mut se on periaatteessa kaikkien niinku... Kun sä oot käynyt vähän pidempään, niin sä ymmärrät sen käytännössä, kun sä oot
vuoden tai 2 käynyt, sä tulet surullisesti huomaamaan sen, että sä et koskaan pääse sun tavoitteeseen. Tavoite vaan kasvaa koko ajan. Sä kasvat sä saatat kehittyä ihan pirun nopeasti. Sitten sun tavoite kasvaa sitä mukaan, kun sä kasvat. Ja sitten koko ajan tuntuu yhtä pieneltä. Musta tuntuu tällä hetkellä yhtä pieneltä, kun mä olin silloin 55-kilosena. Kananpoikainen muuttuu isoksi Kukonpoikana. kukonpoikaset. Seuraava kausi on kukonpoikaset, kun on lihasta. Cox. Cox in the gym. 17,5. Hei. No, tee vaan. Mä vaan käännän tän niinku oikeaan suuntaan. Hei, toinen myös. Sä voit toiselle tehdä tolleen. Niin. Nyt sun oikea käsi jää pienemmäksi. Mut joo, siis sulla menee se oikea käsi silleen, se on periaatteessa tämmöisessä asennossa. Eli kun sulla on se tälleen. Sulla on vasen aika hyvässä kulmassa. Se tulee tavallaan, ajattelet, että sulla on niinku kädessä tää paino. Ja sit siinä painossa olisi semmonen lisävarsi, vähän niinku miekka. Joo. Et se miekan kärki osoittaa sua ottaan. Se olisi tavallaan se niinku, missä asennossa sulla on se. No niin, hyvä muistisääntö. Silleen mä oon sen ajan. Niin kuin nämä Kyllä. Jep. suoraan silmiin. Tavallaan pointti olisi se, että sulla menee tavallaan niin kuin tässä se miekka, niin se tulee tän käden mukaisesti. Se on se pointti. Tuntuu hyvältä. No niin, ei saa naurattaa. Koita keskittyä, koita olla tosissaan. Nostaa isoja painoja. No niin, hutera. Niin, hutera. Ei sais olla näin hutera. Tai haluatko sä mennä niinku pienempi, tehdä enemmän vai vähän isompi? Mä otan liikerataan vuoksi 12,5. Mä ajattelin 12,5 ottaa. Minä otan. Sinä itse. Minä otan. Just noin. Ei, mutta sulla kääntyy. Sulla koittaa lähteä se lentää. Noin. Joo, se toinen kääntyy. Sillä joku ongelma. Pysyy paikoillaan. Vähän niinku tossa... Tuntuuko se luontaiselta, kun se kääntyy? No vittu tuntuu. Vai tuntuuko se silleen tyhmälle? Se tuntuu kääntyy. luonnolliselta se Luonnolliselta, että se kääntyy. Okei. Kyllä. Se sit voi olla ihan niinku... ok. Jos se tulee ilman ajattelua, niin sit se käytännössä on enemmän ok. Mut siis kun mä en mieti sitä, että mä käännän sen. Niin. Se tulee alitajuntaisesti. Niin. Joo. Siis kato mua. Näytää vitun leveältä. Oho. On niinku ihan jäätävä. Katsotaan. Ja halataan puuta. Nyt on paljon suorempi. Nyt tuntuukin. No niin. Kokeillaan. Ei nouse. Ei nouse. Nyt. Viimeiset mehut sieltä.
Tänään nousi pinopenkistä 80 laitteella. Tuntuu hyvältä. Vähän. Tämmöiselle pienelle pojalle niin tuntuu tosi hyvältä. 70 kiloiselle pikkupojalle. Niin. Ja sen sanon vielä, kosti alkaa näyttää oikeesti niinku hyvältä. Oi kiitos. Kosti kehittyy. Toivottavasti tekin siellä.